Moi, mä oon Venla, 18-vuotias ja pelaan pesäpalloa. Valmentajamme halusivat panostaa pelaajien juoksutekniikkaan ja juoksunopeuteen yksilöllisesti, koska juokseminen on lajissa keskeisessä osassa. Silloin kun Juoksutek tuli valmennukseen mukaan, olimme kasvavia nuoria ja juostessa kehonhallinnassa alkoi olla haasteita ja juoksutekniikassa oli puutteita. Valmentaja koki, että juoksuvalmennukseen täytyy saada alansa ammattilainen, joka räätälöisi juuri meidän joukkueelle sopivan ja systemaattisesti etenevän juoksuvalmennuksen. Juoksuvalmennus sulautettiin yhdeksi harjoittelukerraksi viikko-ohjelmaan lajin rinnalle. Harjoittelu aloitettiin syksyllä ja päättyi keväällä. Juoksuvalmennus ei aiheuttanut ylimääräistä rasitusta laisinkaan, koska juoksuvalmennusten teemat sovitettiin lajin kuormittavuuteen sopivaksi. Juoksutekin juoksuharjoittelu on erittäin monipuolista. Se kehittää kaikkia juoksun osa-alueita, mitä hyvä juoksu vaatii, eli räjähtävyyttä, nopeutta, kestävyyttä, oikeaa tekniikkaa sekä kehonhallintaa, lihasten huoltoa unohtamatta. Juoksutek sopii ihan kaikille yksilöurheilijoille sekä erityisesti nuorille joukkueille. Se sopii lähes minkä tahansa lajin harrastajille. Esimerkiksi peruskuntakaudella juoksuvalmennus sopii erityisen hyvänä lisänä tuottamaan monipuolisuutta treeneihin. Kun haluat lisää potkua ja tuloksia enemmän, niin suosittelen lämpimästi Juoksutekiä.